myös silmät kiinni miljoona kertaa. Mä heräsin tuossa on 4 aikaa parhaimmillaan. Nukkunut varmaan 3,5 tuntia. Jepoi. Treeni ei valvota. Olen tässä aamupalaa. Vähän isompi setti puuroa. 250 grammaa. Pari skuppia brodea ja yksi banaania. Joukossa vaan laittiin. Tois muuten ihan hirveet liisterit. Mulla ei ollut rypsyöljyä, niin mä heitän vähän keijuu sinne. Keijurasvaa. Kuivuta ihan niin saatanasti. Joo. Pysker vaan. Hyvin on kumminkin kiristynyt. Yeah boy. Yeah boy. Like red babe. Kerro katta vaava. Paljonhan se paino näyttää. No en tiedä. Katsotaan. Kevyt mies. Sen kaiken ties. Naamasi loistaa kun ne Naatalin aurinko. Olet iloinen ja mietit, mitä tänään tekisit. Se on viikonloppu. Vietät hauskaa. Teet kaikkea mukavaa. Rentoudut, nautit, iloitset. Ja hymyilet. Hei, mun on pakko tähän väliin. Mun on tähän väliin pakko komppaa teille. Että mun eilinen helvetti episode 20 oli mun mielestä aika paskamainen teet naisia kohtaan. En ole normaalisti sellainen, että pyörittelisin miljoonaa naista sormien ympärilläni. Ehkä vähän leuhkin liikaa. Teiniä tuli tehtyistä aika paljon, mutta tänä päivänä niin mä enemmän ajattelen niinku miten mä saan naisen niinku hyvälle tuulelle ja hyvän fiiliksen ja mutta mikä sen taisiin vaivaa, mä haluan kysyttää yhden kysymyksen. Te katsotte mun valokuvat, te katsotte mun videot, te menette ihan sekaisin niistä. Sitten alatte piinaamaan mua niin, että totani, te olette niin rakastuneet muuhun, että te ette pysty jättämään mua niinku hetkeksikään rauhaa. Ja mä en ymmärrä, mikä hemmetti siinä on. Että miten muuhun ihastuu. Mulla ei ole yksinhuoltajia mitään vastaan. Mikä helvetti siinä on, kun ihastuu koko ajan yksinhuoltaja mamma. Lukeeks tässä mun otsas silleen isolle? Isäpuoli matskua. Kyllä. Mä kerron teille yhden story, minkä mä kerroin eilen kaverille. Te haluatte kumminkin kuulla perjantai-story. Mä olin tossa reilu viikko sitten. Mä olin kavereitten kanssa ryyppäämässä ja ne kaverit käyttäytyi mua kohtaan, oli aivan persereikin. Kyllä myöhemmin pyysi anteeksi, mutta silti. No, haastattiin pitkät niille kavereille ja mä satoin olla Tikkurilla Stixin kauppakeskuksessa, niin kuin siinä juna-asemalla. Ja sit sieltä tulee liukuportaistolla yksi muija ja mä oon silleen, että toi kuuman näköinen nainen. Niin kuin, että. No, mä menin sit silleen heittää, että mä oon tietenkin siinä vähän ollut maistissa ja oltiin keitolla oltu ja mä kysyin, että minkä ikäinen sä oot, sitten sä olet 22. Mä kysyin, että mitä sä veikkaat, minkä ikäinen mä oon, sitten se oli silleen, että sä oot 35, mä olin noin todellakaan. Että sit mä olin silleen, että mä oon 30. No, sit se muidu heitti jotain, että joo, että ei mua niinku
sä oot ihan kopeen näköinen, mutta mua ei kiinnosta. Sitten mä olin, että okei. Okay. Sitten se sanoi, että kysyi mihin sä oot menossa. Sanoi, että se on menossa perheensä luokse. Mä en tiedä miksi se Tampereelle Pieksämäelle vai missä. Sitten menikään, mutta pitkälle kumminkin. Sitten mä olin, että mä tuun mukaan. Sitten se nainen on aina, että todellakaan tuu. Sä et tuu todellakaan mun mukaan. Sitten mä olin, että kyllä mä tuun. Sitten mä mentiin junaa. Mä olin tosi vittu. Mä pääsin sitä naista kohtaa kyllä oikeesti. Mä en ole tämmönen normaalisti. Sitten mä menin siihen junaan. Sitten siellä tuolla konduktööri. Ja se pyytää sieltä naiselta matkalippua. Sitten mä sanoin, että mulla ei ole matkalippua, mä voin ostaa. Ostin matkalippu. No, ei mitään. Kaikki ihan blackoutti. Ei mitään. Aamulla. Aamu valkenee. Mä en tiedä, hersiks mä penkiltä, asfaltilta vai mistä määrä se sitit taas ihan. Blackout. No, mä katson tota aamulla sit siinä. Mä avaan silmät ja se on ihan suora kuin komedialeffasta Hangover. Mä avaan silleen silmät ihan kuin määräis jostain aavikolta sellaset oikein kuumalta hiakalta, mistä niinku aurinko porottaa naamaa ja sit sulla on hirsivä ja jana ja tajuton dar. Vaan silmät silleen, missä helvetissä mä oon. Se oli iso kaupunki. Ja sit sieltä hetken päästä, kun mä aloin katsoa tarkemmin, niin tulee esille. Pieksämäki. What the fuck? Mä oon ollut niinku Savonlinnan lähellä. Jossa oli Mikkeli huudella. Mä oon niinku... Mun mummohan asuu Savonlinnassa, niin mulla heitti moni, että sä olisit voinut Savonlinnassa käydä. No sit mun frendi soittaa mulle samana päivänä. Niinku samana hetkenä tyyliin. Pahoittelee niinku eilistä käytöstä. Se on aivan silleen, että arvaa missä mä oon. No, olet Pieksämäellä. Sit se alkaa nauraa mulle vaan siellä puhelimessa. Sit se on, että ota mä katon Google Mapsista. Sitten sä katsoa perseen. Sä katsoit, että mä oon jossain Hangon lähellä. Mä en muista mainitsiksi sit sen Savonlinnan, mutta ihan sama. No, sit mä en tehnyt yhtään paljon mun rahaa. Mä menin äkkiä juna-asemalla. Lässiin sit mä olin silleen, että paljon maksaa niinku junalippu tikkurilla. Se on joku 22 euroa. Sit mä olin silleen, että no paljon maksaa niinku normaali juna. Sit sanoin, että ei se ole yhtään halvempi, että pikki joku ehkä muutama 10 senttiä. Sit mä olin, okei, no mä otan toi IPC. Mä hyppäsin siihen junaan. Joku 22 euroa se lippu, hyppäsin siihen junaan. No, mä nukahdin siihenkin. Mä oon silleen heräsin. Mistä vittu mä oon? Katoin sivuille ja mä katoin, että ikkunasta, että on tutun näköinen niinku paikka. Sitten mä menen ulos. Katoin. Mä oon silleen, että mä oon Tikkurilassa. Mut sellainen story. Näin teille perjantain kunniaksi. Mutta eipä mulla muuta. Mä ajattelin vähän heittää jotain erilaista kisettiä välillä, niin tänään on sitten duunipäivä, duunin virkistysilta, ja tänään saa ruokaa. Ai niin, kerron teille yhden jutun vielä. Mulla kävi eilen Burger Kingissä todella hyvä tilanne. Mä kävin tankkailemaan, mä aloitin eilen jo tankkaamaan vähän. Mä kävin Burger Kingissä, mä ostin ruuat siinä ja sitten ne unohti mut. Mulla oli piipparis kutonen ja sitten mä sen tiskille, että hei, mä oon katsonut, että tässä on tosi moni muu saanut ruoan ja mä en oo saanut. Sitten se sanoi se myyjä, että mä annan tää keikan hoidettavaksi mun goal-aikalle, että se lähti tauolla. Mä käyn kysyä, että se kävi kysyä, että sanoi, että joo, että sut on niinku unohdettu, että me tehdään saman tien uusi ja sitten sä saat lahjakortin Burger Kingin. No, se äijä tuo uuden ruoan. Ja se tuolla 3 lahjakorttia, minä on voin valita ihan jokaisesta niistä, niin vaikka käyttää nyt ja kerran, tai seuraavalla kerran, bla bla bla, mutta kumminkin, että niitä ei pakko käyttää kerralla, niin mä voin valita ihan minkä aterian vaan. Ja sit se kysyi mut hetken päästä sen jätkän, että haluatko sä vielä niinku dippejä tähän, niinku, että sais niinku ilmoittaa, no voin mä ottaa. Niin se on varmaan säikähtänyt oikeesti reppana, että mä alan riehua tyyliin, että vittu mä en oo saa hampurilaisia, en mä oo sellanen niin kuin, että mä oon silleen heti, että voi vittu, tää unohti mun hampurit saatan. Ei.
mut joo. Tänään saa syyä. Ja mä nautin siitä. Ja mä syön oikeasti tänään kunnolla huomisen koitokseen. Mutta ei mulla muuta. Tää oli Ei helvetti part 22. Palataan myöhemmissä merkeissä. Se olisi peace fucking rock and roll.